Niin, hyvää huomenta kaikille munkin puolesta. Mä oon tosiaan yliopettaja Anni Nikula täältä Metropolia-ammattikorkeakoulusta ja toivotan teidät kaikki lämpimästi tervetulleeksi paikalla olijat, mutta myöskin siellä etäyhteyksien päässä olijat. Multa on pyydetty hyvin tämmöistä käytännönläheistä esitystä ja pyrinkin siihen nyt sitten. Meillä on jonkun verran ulkokas tässä päällekkäisyyksiä myöskin, mutta ei varmaan haittaa. Ihan jonkun verran ajankohtaista asiaa, mitä ammattikorkeakoulussa on, on se, että verkko-opiskelu kaiken kaikkiaan lisääntyy opinnoissa. Ja me ollaan nyt siis pyritty vastaamaan tähän jo silloin 3 vuotta sitten aloitetulla kehittämistyöllä. Sitten sairaanhoitajien ja terveydenhoitajan ammatilliset osaamisvaatimukset, eli kompetenssit näissä osaamiskuvauksissa. Siellä näkyy rokottaminen ja rokotustoiminta myöskin, ja me koulutuksella nyt siis pyritään vastaamaan näihin osaamisvaatimuksiin. Ja sitten tosiaan tämä THL-rokotusneuvonta, nimenomaan se kansallisen rokotusohjelman rokotusneuvonta, päättyi tosiaan toukokuussa, ja se tarkoittaa myöskin sitä, että yhä enemmän rokottajat ja opiskelijat tietenkin joutuvat myöskin sitten hakemaan sitä tietoa verkosta luotettavilta sivustoilta, ja mehän tietenkin suositellaan näitä THL-rokottaminen sivustoja. Ja sitten luonnollisesti nämä työelämän muutokset on ne, jotka vaikuttavat myöskin meillä. Ulpo mainitsi tässä nämä kehittämistyössä olleet organisaatiot, mutta mä haluan erityisesti nimeltä mainita vielä joitakin henkilöitä, koska tämä on ollut todella iso työ. Eli Diakonia-ammattikorkeakoulusta Annu Kaarmanta, joka onkin täällä paikan päällä opiskelijoidensa kanssa. Sitten meidän Metropoliasta Marja-Riitta Hirvonen, minä ja sitten Heli Tomander ja Ulpo tietysti tuolta THL:stä ja sitten Heli Tomander, joka on meillä ollut tässä Moodle-asiantuntijana nyt viime vuosina. Kehittämistyössä on tosiaan ollut mukana myöskin meidän Metropolia-ammattikorkeakoulun opiskelijoita, tehneet paljon opinnäytetöitä, mutta sitten lisäksi näitä evaluoijia on ollut opettajia Jyväskylän ammattikorkeakoulusta, Kareliasta ja Savonia-ammattikorkeakoulusta. Tosi paljon kiitoksia kaikille, jos olette siellä kuulemassa. Ja sitten meillä on ollut mukana myöskin pitkään käytännön rokotustyötä tehneitä rokottajia, eli sairaanhoitajia ja terveydenhoitajia julkiselta puolelta ja sitten myöskin yksityiseltä lääkäriasemalta. Ja pilottiin osallistuneita opiskelijoita ja opettajia eri ammattikorkeakouluista ja THL:n muita asiantuntijoita, terveydenhoitajia ja sitten muita erityisasiantuntijoita. Kehittämistyövaiheesta nopeasti, vaikka Ulpu Elosalo tuossa edellisessä esityksessä mainitsikin, mutta jos joku katsoo vain tätä esitystä, niin se, että tässä ensimmäisessä vaiheessa vuonna 2013 tosiaan tehtiin tämmöinen kysely ammattikorkeakouluille siitä, että minkälainen se rokotusosaamisen tai rokotusopetuksen, minkälaista se on ja mitä sieltä toivotaan. Ja sitten laadittiin rakenne ja alustava sisältö Moodleen. Vuonna 2014 kehitettiin ja arvioitiin koulutuskokonaisuutta ja sitten oli tämä ensimmäinen julkistamistilaisuus silloin viime marraskuussa. Ja sitten syksyllä 2014 tosiaan pilotoitiin näissä toimija-ammattikorkeakoulussa, eli Metropolia, Diak ja Turku, ja siellä tämmöisellä pienellä otoksella, mutta joka tapauksessa niin 56 opiskelijaa meillä sieltä antoi sitten palautetta tästä ja osallistui silloin tähän rokotusosaamisen perusteiden arviointiin. Ja tämä opiskelijoiden palaute ja opettajien palaute eri ammattikorkeakoulusta on ollut siis todella tärkeää. Me arvostetaan sitä tosi paljon, että me ei ole mitenkään pystytty kehittämään tätä niin paljon käyttäjäystävälliseksi, ellei me sitä palautetta oltaisi saatu. Ja nyt tosiaan tänä vuonna sitten on pilotoitu 8 ammattikorkeakoulussa keväällä. Meillä on silloin ollut osallistujia 229 opiskelijaa ja ihan pikkasen tarkemmin tuossa seuraavalla dialla siitä vielä, eli yhteensä 8 ammattikorkeakoulussa, jossa näitä perusteita, rokotusosaamisen perusteita oli 7 ammattikorkeakoulussa ja rokotusosaamisen syventämistä pilotoitiin 5 ammattikorkeakoulussa. Ja saatiin tosiaan e-lomakkeella palautetta kaikilta, plus sen lisäksi ollaan saatu suullista palautetta, jota sitten ollaan voitu hyödyntää. Eli se palaute on ollut meille tosi arvokasta ja sitten tämmöinen yhteenveto näitä koulutukseen on ollut tosi tyytyväisiä, mutta totta kai me ollaan saatu myöskin kehittämisehdotuksia paljon ja viilataan sitä edelleen. Ja tällä hetkellä on siis sellainen tilanne, että tämä koulutuskokonaisuus on käytössä 16 eri yksikössä eri puolilla Suomea ja palautetta tosiaan kerätään edelleen ja päivitetään säännöllisesti. Ja meillä Metropoliassa vuonna 2016 tämä rokotusosaamisen perusteet tulee kaikille opetussuunnitelmiin ja sen lisäksi terveydenhoitajille tämä yksi opintopiste.
No mitä sitten tämä rokotusosaamisen oppiminen ja opetusverkossa tarkoittaa nyt siellä Murdessa? Niin ensinnäkin se tarkoittaa siis sitä, kun pyydettiin tosiaan näitä käytännön vinkkejä, että sinnehän pitää siis kirjautua. Ja meiltä Metropoliasta lähtee opettajille, paikallisille opettajille ammattikorkeakouluissa yhteydenotto ja lähetetään yleensä sähköpostilla tai jollakin muulla tavalla, lähetetään ohjeita opettajalle. Ja sitten opettaja kirjautuu Metropolian Moodleen ja sitten sen kirjautumisen jälkeen opettajalle voidaan luoda se opettajan rooli, mikä tarkoittaa sitä, että hän pääsee siellä sitten näitä opiskelijoiden portfolioita lukemaan ja sitten tenttejä katsostamaan. Ja opiskelija sitten taas saa sieltä paikalliselta opettajalta työtilan nimen ja kurssiavaimen ja sitten kirjautuu Moodleen omilla tunnuksillaan. Ja jos siellä omassa ammattikorkeakoulussa on joku toinen oppimisalusta kuin Moodle, niin esimerkiksi Frontier tai Optima, niin hakakirjautumalla pääsee tänne Moodleen ihan kätevästi ja se on toiminut ihan hyvin. No miten sitten tämä koulutuskokonaisuus Moodlessa, miltä se näyttää, jos tässä on mahdollisuus jossain vaiheessa näyttää myöskin sitä koulutuskokonaisuutta, tietysti tosi hienoa, mutta siinä päänäkymässä siis on koulutuskokonaisuuden lyhyt esittely, ja sitten siellä on näitä ohjeita, ja välilehdiltä aukeaa sitten nämä teoriakokonaisuudet ja portfolio- ja tenttiosiot. Ja sisältää erilaisia linkkejä, videotallenteita, oppimistehtäviä. Ja nämä oppimistehtävät meillä on kolmenlaisia siellä, eli tämmöisiä portfolioon palautettavia oppimistehtäviä. Opiskelija voi ihan siis sen oman halunsa mukaisesti tehdä sellaisia oppimistehtäviä, kun itsestä parhaimmalta tuntuu, ja sitten palauttaa niitä sinne yksitellen. Ja sitten meillä on, ja tosiaan tähän tehtävään on olemassa niin kuin omat ohjeensa, mä palaan tuohon portfolioon vähän tarkemmin vielä. Sitten meillä on itsereflektiotehtäviä, joita siis ei tarvitse palauttaa portfolioon, vai opiskelija pohdiskelee niitä itsekseen. Voi tehdä muistiinpanoja halutessaan palauttaa portfolioon. Ja sitten tämmöisiä pop-up-tehtäviä, joita opiskelija miettii siinä opiskellessaan, ja sitten nämä vastaukset tulee sieltä ponnahdusikkunasta heti valmiiksi vastauksen saa siis saman tien. Ja me ollaan paljon pohdittu näiden vuosien aikana tätä kuormittavuutta ja erityisesti opiskelijoiden palautteen perusteella. Me ollaan vähennetty oppimistehtäviä ja ollaan sitten myöskin muokattu niitä. Ja laitettu tämmöisiä vaihtoehtoisia oppimistehtäviä myöskin, että voi valita muutamasta esimerkiksi. No portfolio on, jokaisella koululla on tosiaan oma portfoliokansionsa ja tämä meillä nimenomaan on niin kuin opiskelijan oppimisen portfolio. Ja portfoliosta on tosiaan omat erilliset ohjeet opiskelijat, mä käyn niitä tässä sen enempää läpi. Mutta tärkeää on nyt siis tietää se, että kukaan toinen opiskelija ei pääse lukemaan toistensa portfolioita sieltä, toistensa tekstejä, eikä myöskään tietysti toisten koulujen opettajat pääse niitä lukemaan toisten koulujen opiskelijoiden tekstejä. Tätä joskus on kysytty, mutta vaikka toimitaan niin kuin samalla Moodle-alustalla, niin se ei ole siis mahdollista. Ja opiskelija tosiaan tallentaa nämä omat oppimistehtävänsä sinne portfolioon sitä mukaan, kun opiskelu etenee. Että toki tietenkin voi tehdä myöskin niin, että palauttaa sitten kerralla, mutta se kannattaa oman opettajan kanssa sitten sopia, että mitenkä siellä toimitaan, että opettajallekin jää sitä lukuaikaa. Ja opiskelija tekee portfolion valmiiksi sovittuun päivään mennessä, ja tämä päivämäärä sovitaan siis siellä sen oman ammattikorkeakoulun opettajan kanssa. Ja se on tärkeää, että se portfolio on palautettu ennen tenttiin osallistumista, koska ne asiat tosiaan opiskellaan sitten, niitä asioita kysytään kuitenkin siellä tentissä. Ja oma opettaja sitten hyväksyy sen portfolion. No sitten meillä on siellä Moodlessa myöskin nämä tentit, eli kumpaakin osioon siis rokotusosaamisen perusteisiin ja syventämiin kuuluu oma tenttipatteristo. Ja 3 tenttikertaa on, eli se varsinainen tentti ja sitten 2 uusinta kertaa. Ja jokaisella koululla on taas niinku se oma tenttikansionsa. Eli sinne sitten mennään tenttimään, kun se tenttiaika on. Ja tenttipatteristosta arpoutuu 40 kysymystä per tenttiä tai per opiskelija. Ja siellä on, mä en ihan tarkkaan lukua nyt muista, mutta jos mä sanon, että noin 200 kysymystä tällä hetkellä. Ja jos istut vierekkään kaverin kanssa, niin varmasti arpoutuu erilaiset kysymykset. Että se yksityöskentely tässä on aika tärkeää. Vastausaika on 60 minuuttia ja sitten lisäaikaa tarvitseville 75 minuuttia. Silloin on sitten se todistus esitettävä. Ja meillä on, että kysymystyyppejä on tosi epätosi, sitten on monivalinta ja sitten on yhdistäminen. Esimerkiksi vaikka, että yhdistänyt tautia ja sitten joku tietty rokote, miltä se suojaa.
arviointi on hyväksytty ja hylätty. Ja se hyväksymisprosentti on 80%, pitää olla oikein näistä vastauksista. Me ollaan mietitty tätä paljon, mutta ollaan päädytty tähän nyt. Opiskelija saa välittömästi tietää sen tuloksen, onko se päässyt läpi. Ja sitten paikallinen opettaja määrittää tenttien aikataulukset, tarkastaa hyväksytyt tentit ja tallentaa ne arvioinnit sinne. No sitten lisätietoa saa meidän kotisivuilta ja sitten Metropolian kotisivuilta sieltä rokotusosaamisen sivustoilta ja sitten tietysti minulta ja Heli Tomanderilta erityisesti tähän Moodleen liittyen. Ja totta kai sitten näitä yhdysopettajilta, jotka on ollut tekemässä tätä myöskin Diakista ja Turusta. Ja haluan nyt sitten jo tässä vaiheessa myöskin opettajille, jotka ovat kuulemassa, niin kertoa tästä infota AC-kokouksesta, joka järjestetään joulukuun alussa. Eli tämmöinen vastaava keskustelutilaisuus, kun meillä oli maaliskuussa. Ja siis 2.12. kello 13-15 ja ilmoitellaan sitten sähköpostilla tarkemmin myöhemmin. Kiitoksia. No niin, sitten olisi hetkeksi aikaa kysymyksiä. Me aiotaan sillä aikaa, kun mietiskelette täällä esimerkiksi salissa, että onko jotain kysymystä itse tästä koulutuskokonaisuudesta, niin aiomme tässä Annen kanssa pikkasen myös demota tätä itse koulutuskokonaisuuden rakennetta ja koulutuskokonaisuuden tämmöisiä osioita pikkasen näytämme teille. Ja Niina Strömberg on valmiina tuolla myös vastaanottamaan näitä kysymyksiä sieltä eetterin päästä. Ja nythän meillä on siis tässä rokotusosaamisen koulutuspäivässä mukana siis ammattikorkeakouluväkeä kuuntelemassa siellä. No mitäs päin päässä kuuntelemassa. Ja sitten toki tietysti terveydellä ammattilaisia sieltä kentältä, joista varmaan suurin osa hyppää mukaan viimeistään seuraavassa vaiheessa sitten kuuntelemaan muita osioita tästä päivästä, mutta nimenomaan nyt sieltä ammattikorkeakoulusta, jos opettajilta tai opettajilta, jotka kuuntelevat sieltä, niin haluat esittää kysymyksiä, niin otamme niitäkin myös vastaan. Me olemme noin 5 minuuttia edellä aikataulusta, mikä on erinomainen asia tietyllä tavalla, että tähän jää paljon tätä keskusteluvaraa, koska keskusteluahan tämä saattaa nyt herättää. Mutta sillä aikaa, kun pohditte ja mietitte nyt vähän siellä niitä kysymyksiä, niin näytämme täältä vähän täältä itse oppimispakettien puolelta, eli niin kuin Anne sanoi, niin siellä ihan ensimmäisellä etusivulla, kun tänne koulutuskokonaisuuden perusteisiin kirjautuu sisälle, niin löytyy tämmöinen rokotusosaamisen ihan ydin tekstipätkä ja siihen sitten erilaiset ohjeet. Ja Anne voi kertoa pikkasen niistä ohjeista ilmeisesti vähän. Joo, eli siis meillä on täällä ihan orientaatiosta aluksi ja sitten meillä on koulutuskokonaisuuden rakenne, että nyt ne ainakin, jotka täällä paikan päällä on, niin teillä on myöskin se koulutuskokonaisuuden esite siellä, että sieltä voitte katsella sitä. Mä en tiedä, kuinka paljon tässä on mahdollista näitä ruveta availemaan. Ja sitten tuossa on tosiaan se esite vielä. Sitten ohjeet opiskelijoille, niin ollaan laitettu tänne siis ihan yleinen ohje opiskelijoille, sitten on Moodlen pikaohje, kuinka sinne kirjaudutaan. Tämä on erityisen tärkeää tietysti niille, jotka hakakirjautuvat sieltä Optimasta tai Fronterilta. Ja sitten on ohje portfoliotyöskentelyyn ja opettajalle oma ohje. Eli tällaiselta näyttää tämä pääsivu tässä. Ja sitten nämä välilehdet täällä, mistä mä jo aikaisemmin mainitsinkin, eli siirtymällä välilehdille. Täällä on esimerkiksi tämä rokottamisen tietoperusta 1 opintopiste, rokotustaidot 1 opintopiste. Sitten on portfolion palautus täällä, tentit täällä ja koulutuskokonaisuuden tekijät. Jos katsotaan vaikka nyt tätä tietoperustaa täällä, niin täällä sitten lähdetään silleen liikkeelle, että tässä on aluksi ensin niin kuin tavoitteet ja sitten me ollaan käytetty täällä näitä kuvia, joita me ollaan käytetty noissa esitteissä myöskin ja sitten rakennettu tätä vähän sen mukaan, että täällä on oppimistehtävät esimerkiksi erottuu selvästi niin, että me ollaan numeroitu ne täällä ja sitten tästä klikkaamalla pääsee aina avaamaan sit sitä oppimistehtävää hyvin. Ja sitten kerrottu aina myöskin se, että mihin, että onko tämä semmoinen portfoliotehtävä vai onko tämä jonkun muun tyyppinen tehtävä. Ja sitten täällä on nämä yläotsikot on tämmöisellä oranssilla ja sitten nämä vähän tämmöiset niin sanotut alaotsikot on tämmöisellä mustalla. Ja näistä linkeistä pääsee tosiaan eteenpäin. Mä voisin tästä nyt sitten varmaan näyttää vaikka oppimistehtävä 6:sta näitä, että jos tämä pop-up on esimerkiksi sellainen, joka
ei ole tuttu, niin täällä on nyt esimerkiksi tällainen, että täällä on tämmöisiä tapausesimerkkejä, josta sitten tästä klikkaamalla tulee se oikea vastaus. Eli en tiedä, onko järkevää nyt niin kuin näyttää sitä tässä, mutta siis niin kuin pop-up-tyyppisesti mennään siis noin. Ja sitten sit mä voisin näyttää täältä vaikka nämä portfoliot, että miten tämä näkyy siis sillä, että tämä näkyy siis niin, että tällä hetkellä tässä on ne koulut, jotka meillä on mukana, niin esimerkiksi jos Diak-ammattikorkeakoulun opiskelijat palauttavat portfoliansa, niin he palauttavat sen tänne ja sitten taas Jyväskylän tuonne ja niin poispäin. Ja niin kuin tuossa mainitsin jo, niin muiden koulujen opiskelijat ja opettajat eivät pääse niitä katsomaan. Tentit ihan samalla tavalla, eli kun me opiskelijat menee tenttimään, he katsoo täältä sitten, että mikä on se mun koulun tentti. Eli mennään tenttimään vain oman koulun tenttiin. Ja täällä on nyt sitten tentti Diak, esimerkiksi tässä nyt ensimmäisenä. Jos on sitten se pidennetty vastausaika, niin silloin opiskelija menee sitten ja klikkaa tästä sitten auki silloin, kun se on se tenttiaika sovittu. Sen verran vielä tästä sivusta sanon näistä portfolioista ja tenttiasiasta, että kurssin hyväksytysti suorittaminen vaatii siis sen, että se, myös se portfolio on oman opettajan hyväksymä. Ja tentistä myös niin, että kun opiskelija on tehnyt tentin, palauttanut sen ja näkee heti sen tuloksen, niin se tentti on osa oppimisprosessia, koska sen jälkeen jokaisen niin kuin tenttikysymyksen voi käydä läpi ja näkee, mikä on oikea vastaus ja missä meni oikein ja missä meni väärin. Ja siellä on muutamien vastauksien osalta vielä tarkennuksiakin, että sitten tavallaan myös sen tentin yhteydessä on vielä mahdollisuus oppia ja opiskella. Meillä on ilmeisesti ainakin yksi kysymys, pari kysymystä tullut sieltä kentältä. Joo. Niina Strömberg esittää meille sen ääneen ja täältä sitten koitamme viisaasti vastailla. Ja myös salissa olijat saa miettiä, jos on jotain kysyttävää. Kuunnellaan kentän kysymykset ensiksi. Toimiko tämä? Kuuluuko? Ensimmäinen kysymys on tullut tämmöinen, kun saavatko opiskelijat erillisen todistuksen? Niin, huhu on ilmeisesti kiirinyt, eli tässä pilottivaiheessa me ollaan myönnetty opiskelijoille erillinen todistus. Ja sitten nyt meillä on tosiaan pohdinnan alla se, että mitä tehdään jatkossa, mutta ihan suoraan en osaa nyt vielä sanota, että tämän syksyn opiskelijat eivät saa todistusta. Mutta nyt tosiaan nämä kaksi pilottia, mitkä meillä on ollut, meillä oli käytäntö se, että opiskelijat saivat silloin todistuksen. Me pohditaan, meillä on johtajien kokous huomenna, niin me keskustellaan vielä tästä asiasta uudelleen. Me tiedetään, että tämä on tietyllä tavalla hirveän tärkeä, koska nyt kerran puhutaan valtakunnallisesta koulutuskokonaisuudesta ja osaamisen näytöistä, niin siinä mielessä se olisi hyvin tärkeää, että se jotenkin niin kuin erottuisi siellä tavallaan siellä niissä todistus, tai mikä nyt ammattikorkeakoulusta tavallaan tutkintoon valmistuvalle tulee sellainen plakaatti, mutta se on vähän hankala ja se on vähän ammattikorkeakoulukohtainen vielä, että minne tämä tavallaan on niin kuin nyt tällä hetkellä sijoitettu tämä rokotusosaamisen koulutuskokonaisuus siellä opintosuunnitelmissa, ja se voi olla, että se on sijoitettu eikä niin melkein minkä tahansa osion alle siellä, niin tämä vaikeuttaa nyt vähän tätä todistusasiaa ja sitä, että voisi näyttää, että on todella käynyt tämmöisen valtakunnallisen koulutuskokonaisuuden paketin tekemässä. Niin, siinä on varmaan ehkä haasteena myöskin se, että koulutuskokonaisuus tai opintokokonaisuudet on, opintojaksot on tämmöistä 5 opintopistettä ja näin, mutta se on tuottanut hankaluuksia. Näin, jotka on ollut näissä kevään ja tämän syksynkin opetuksissa mukana muista ammattikorkeakouluista, niin kyllä se oikeastaan mihin tahansa koulutuskokonaisuuteen menee. Meillä Metropoliassa se tulee nyt terveyden edistämisen opintojaksoon. Okei. Ja kentällä on toinenkin kysymys. Joo, ja kolmaskin on tulossa. Seuraava kysymys. Entäs jos työssä olevat rokottajat, miten me voimme suorittaa rokotusosaamisen opinnot? No, täydennyskoulutusasia on tietysti vielä vähän auki, eli tähän on vaikea vastata tänä syksynä vielä, eli nämä asiat on nyt koulutuspaketin kehittäjä koulujen ja koko tämän tavallaan rokokohankkeen työryhmän, tätä koulutuskoulutusta, jota on kehitetty siis tämmöisessä rokokohankkeessa, niin koko tämän työryhmän niin kuin mietittävänä ja pohdittavana, että miten tätä pystyttäisiin hyödyntämään siellä täydennyskoulutuksessa. Me tiedämme, että sille olisi huutava kysyntä siellä kentällä, mutta se on siis työn alla mietittävissä, että minkälaisilla järjestelyillä tätä pystytään mahdollisesti myöhemmin tarjoamaan sitten sinne täydennyskoulutuksen puolelle. Mutta sanotaan näin, että joulukuussa olemme vähän viisaampia.
Joo, ja sen verran voin lisätä, että kyllä tästä on tosiaan keskusteltu paljon ja varmaan palaamme siihenkin tuossa huomisessa johtajien kokouksessa jollakin tasolla. Ja sitten kolmas kysymys. Osallistujissa näkyy kaikki opiskelijat. Olisi hyvä, jos sinne saisi luettelon oman AMKin opiskelijoista. Ahaa, niin mä en ihan saa kiinni tuosta. Tämä on varmaan sellainen Moodleen liittyvä niin kuin kysymys. Täällä on nyt Annukka Armanto, joka on tuolta Diakista. Osaatko sä, Annukka, ymmärräksä, mitä tässä kysytään? Mä en saa ihan kiinni, kun... Tarkoittaako tämä sitä, että kun on ne portfoliot, niin siellä näkyy kaikkien nimet, mutta portfolioita ei näy? Niin, varmaan on kyse tosiaan siitä, toistetaanko Annukan vastaus, eli ilmeisesti kysyjä tarkoittaa siis sitä, että kun on portfolio-osio, niin siellä näkyy kaikkien opiskelijoiden nimet niin sanotusti, mutta sitten ne portfoliot eivät näy muille korkeakouluille. Tämä on tämmöinen Moodlen rakenteeseen liittyvä ongelmallinen ominaisuus, jolle on vaikeaa niin kuin tehdä nyt tässä vaiheessa yhtään mitään. Että se on Moodlen oma ominaisuus, miten ne opiskelijat siellä näkyy. Eli kun puhutaan kuitenkin siitä, että tämmöinen niin kuin perusalusta on sama kaikille ja sitten siellä pitää saada näkymään ne eri koulut, niin tämä liittyy tämmöiseen rakenneongelmaan. Enempää kysymyksiä kentältä ei ole. Meillä on pieni hetki aikaa ja täältä nousee heti käsi jo yleisöjoukosta, eli esitän vaan kuuluvasti toistamisen joka tapauksessa, että se menee tuonne eetteriin. Olen Matilaisen Irmeli Jyväskylän ammattikorkeakoulusta ja kysymykseni kuuluu, että milloin saadaan tämä opetuspaketti englannin kielellä? No niin, kysyttiin siis opetuspaketin saamista englannin kielellä. No, tässä on monia haasteita. Mä tiedän, että myös tätä englanninkielistä materiaalia, yhtä lailla kuin ruotsinkielistäkin materiaalia tarvittaisiin ihan valtavasti. Että nythän se haaste on siis siinä, että ensinnäkin tietysti kaikki pitäisi käännättää ja kaikki, mitä käännetetään, pitää myös päivittää. Eli se on iso resurssikysymys periaatteessa. Ja sitten nyt täytyy muistaa, että kun tämä koulutuspaketti rakentuu sille, että täällä on perusasiat täällä itse Moodle-pohjassa ja sitten linkataan muille sivuille, niin ne muut sivut eivät ole englanniksi. Eli tässä on niin kuin ihan ylipääsemätön ongelma niin kuin tämän englannin kielen kanssa. Eli tavallaan siihen on matkaa, ehkä iäisyys ihan siihen englannin kieleen. Mutta ruotsin kielestä voin sanoa näin päin, että THL:n rokottaminen verkkosivujen ruotsinkielisten version käännöstyöt on hyvin pitkälle, ja tänä syksynähän me julkaisemme tämän ruotsinkielinen rokottaminen sivuston. Sen jälkeen periaatteessa pystyisi niin kuin aina linkkaamaan myös katsomaan samat asiat ruotsiksi, mihinkä tältä oppikokonaisuudelta viedään. Mutta niin kuin sanoin, tämä on myös resurssikysymys tämä käännättäminen, että sekin on yksi näitä tämmöisiä tulevaisuuden kehitystyön haasteita, mitä pitää miettiä sitten, kun tämä koulutuskokonaisuus todellisuudessa implementoituu kaikkiin ammattikorkeakouluihin täällä Suomessa. Joo, Jyväskylän ammattikorkeakoulun opettaja, joka kysyy, niin me ollaankin oltu yhteydessä teidän koulun kanssa. Ja meillä itsellämmehän on ihan tätä koulutusta, kuten monessa muussakin, että kyllä olemme tunnistaneet tämän tarpeen ja siitä on keskusteltu, mutta että nyt ei varmaan uskalla mennä lupaamaan ihan ainakaan tässä ihan lähiaikoina, mutta se on agendalla tämä asia kyllä. Oliko yleisöstä vielä jotakin muita kysymyksiä? Meillä olisi... No ehkä Anne vielä kertoo sen verran, että kuinka monta ammattikorkeakoulua on nyt tänä syksynä mukana tässä? No mä tuossa mainitsin aikaisemmin jo, että meillä on siis 16 yksikköä. Ja mä yksikön on laskettu nyt sit sillä tavalla, että tässä on esimerkiksi kun 10 ammattikorkeakoulua on sekä Kotkassa että Kouvolassa, niin tavallaan ne on laskettu niin kuin yhdeksi. Eli meillä on tosi paljon tässä kouluja ja ollaan tosi iloisia siitä, että koulut ovat lähteneet tähän hyvin mukaan. Ja aika monessa on tosiaan käynnistynyt nyt jo, mä en nyt ihan tarkkaan niitä lukuja muista, että onko kaikissa kouluissa se 3 opintopistettä, että osa on johtuen ihan siitä, että mitä opetusta, miten siellä on meneillään, niin voidaan ottaa sitten joko se 2 opintopistettä tai sitten se 1 opintopiste. Taisi olla yksi koulu tällä hetkellä, jossa toteutuu tämä 1 opintopiste terveydenhoitajan opiskelijoille tänä syksynä, mutta muuten tosi silleen laajasti useimmiten molemmat kokonaisuudet. Näin, sehän on se valtakunnallinen tavoite, että koko se 3 opintopistettä olisi aina tarjolla jokaisessa ammattikorkeakoulussa, jossa opetetaan terveydenhoitajia ja sairaanhoitajia ja kätilöitä. Ja palvelu on tosiaan myös teillä opiskelijoilla, eli tämä, sanon ihan suoraan, tämä koulutuskokonaisuus ei ole ihan helpponakin. Tämä vaatii kyllä sitä paneutumista siihen asiaan. Mutta sitten se palaute, mikä nyt näissä pilottivaiheissa on opiskelijoita saatu, on
monesti ollut sellaista, että se koulutuskokonaisuus on rakennettu kyllä hyvin innostavaksi. Se on mielenkiintoinen se kokonaisuus, ja kun sitä lähtee läpikäymään, niin tajuaa, kuinka tärkeä osa se rokottaminen on tätä terveydenhuollon toimintakenttää. Joo, meillä tämä koulutuskokonaisuus alkaa sillä tavalla, että pitää vähän pohtia sitä itseään, että minkälainen olen itse rokottajana. Ja sitten siellä niin kun sen opintojakson päätyttyä tai opintojen päätyttyä, niin sitten pohtii myöskin sitä, että mitä minä nyt sitten opin tänä aikana. Niitä on ollut aika mahtava opettajana kyllä lukea näitä portfolioita. Ja se itse asiassa on yllättänyt ainakin mut itseni opettajana, siis tämä portfolio, että kuinka niin kun innostuneesti opiskelijat on ottaneet vastaan sen. Että kun tietysti aina on joskus jonkinlaisia ennakko-oletuksia myöskin siitä, että miten jotkut oppimistehtävät, miten opiskelijat ottavat ne itselleen ja mitä niistä oppivat, niin tämä on ollut yksi niin kuin tosi mahtava, siis tämä portfolio, ja opiskelijat on tullut siitä tosi hyvää palautetta kyllä.